Miten vittu mä selvisin tosta hengissä? Miten nää... Haluutaan se mitä tein. Joo, mäkin on mennä. Seri! Pitkyny! 105 yhteen! Ykkäi! Toisakaan aika! Mä oon menossa siihen, mä oon menossa siihen. Yii! Säkä! Mä oon dead, jos mä jokaisen kuulin. Mitä? Siitä. Se hiilaa tossa. Superglidit onnistuu noin. Ei oo väliä, come on!